ei pidä pelaa joulupelejä. En mä tiedä, kuka sitä ehdotti. Hessu siis... Jaha. Virossa on tommonen ruokafestari. Okei, ei huono, ei huono, koska nyt se ratkaisee ton. Mitä helvetti, nythän meillä on se käräytysvaara todella suuri sellainen. Hetkinen, seis. Tästähän tulee ihan monsteri. Joo, ja päätyyn. 400 rahoa. Janski morjesta, harmaa orava morjesta. Nyt joku iso mega just kymppejä, hyvä. Se on just se, mitä me tässä haettiin. Anna nyt rotikkaa. Rotikkaa kerta kerrasta päätyyn. Hyi vittu, missä oli rotikka? No 800, joo. No tää seivas jo hunti. Ja vikalla. Ja päätyy. Mene nyt! Perkele. On se hyvä. 1100. Naps, naps. Noin. Ja se on siinä. Se on hänessä. Hyvä. Se pelasti ostobonusunti.